ja Lappi oli jättiläisten maana. Kaunis malla neito alkoi heitään valmistaa, sulhasenaan nuori ulja saana. Kaikkialta kansaa saapui haltiin juhlimaan, ja kirkon kellot häitä alkoi soittaa. Silloin astui kirkkoon tumma peltsa Ruotsin maan, hän vaimokseen myös mallan tahtoi voittaa. Hän aikoi estää häät ja kutsui velhot avukseen, ja pian saikin juhla kansa kuulla kauhukseen. Kirkko kai